Sehän on perjantai. Vois kokeilla tuota ja paikalle ja muuttaa tarpeen tullessa. Mä luulen, että sinne jotain holokea pitää vielä hitsata ja katsotaan, onko reijät edes paikalla. Mutta se on kyllä kumma, että heti rupeaa nenä valluuko. Ois lomalle jäämässä sata. No, ei mitään. Tämä päivä. Toiselta puolella meni pultit paikalle, mutta tämä väännättää. Helvetti. Pitää kokeilla paikalle, mutta on se sitten vaikea tulla paikallaan vääntää. Mutta katsotaan. Joo, lähdetäänpä ottaa nosturia. On jäänyt mäkkeen kiinni, ei oo pitoja tämmöllä kelillä. Ei oo hiekottanut. Ei oo ehtinyt hiekottaa. Lähdetäänpä kattele, saadaanko me se mihinkään vai haluaako sitä kytki vai mitä vittu. No siinähän se on. Siinähän se on. Ei tuosta ei pääse perkele. Lähdetäänpä kattoo nuo ilmanpaineet tuosta vetävältä akselilta. Sehän kyllä vaikuttaa kans, mutta on se niin liukas tuolla, että hiekotusauto ajoi ohi tuossa risteyksessä, eikä hiekottanut. Sen verran, että olisi päässyt tuolla nosturia siitä. No, nyt se on irti 200 metriä peruutella, että pääsi sitä risteyksestä. Eikä siinä olisi minkäänlaista mäkiä, niin silti sutia vaan. Lukot päällä ja kaikki, niin ei mihinkään. Ei sitä paljon puuttunut, mutta kai se vaikuttaa sekin vähän. Ei helvetti. Nyt on pinssissä uusi vaijeri, mutta se tuo rajaa pitää korjata. Ei toppa, se on rikki. Täältä on tämä jousi mennyt poikki ja kierteet rikki, eli tehdään isommat kierteet ja isompi pullo. Eli 10 millin kierre tarvitaan. 8,5 purataan reikä. 1,5 on kierre koko. Joo. Ei pakko, se on porata 9 tuo reikä. No niin, 9 terällä ja 10 kierteellä. Tuli hyvä. No niin, se toimii tuo pää, mutta täältä puhutaan öljyä. Vaihdetaan nuo päälle. Nostellaanpa taas painot pois kyvistä, niin saadaan suojannettua.
viimeinen työpäivä näillä näkymin taputeltu. Nyt lähdetään hakemaan se CDI tuolta ja testaa se mopo. Tai laitetaan toimii, sovitaan niin. Sitten saadaan tehdä muita hommia loppuvuosi. On tämä kaupunkiajo tässä ruuhkassa kyllä niin hirviä. Taian mennä moottoritien kautta takaisin. Vaikka vähän tuleekin kiertotietä, mutta silti. No joo, tuommoisen sain. No se ei maksanutko 7 €, mutta ei oo semmosia mikä siinä oli. Ja ei löytynyt mitään niinku sillä Zetnen, niin ne oli ihan erilaisia ne osat mitä siinä pitäisi olla. Ja tuossa on joku räpeiltänyt nyt kaikki sähköt vissiin ja kaikki uusiksi. Tuommoiset mitkä ei siihen kuulu. Nyt menee sitten vaikeaksi. Vaikeaksi tietää mikä siinä on vika. Oi perse. No ei se auta, lähetäpä kotiin päin. Ei olisi varmaan kannattanut lähteä edes koittaan tätä kautta. Täällä on niin hirviät letkat, että... Oi perse. No niin, lahja töistä. No siinä on paita. Chocolate. Siinä on lökilusikat. Ja tämä. Ja looviina löki. 20 volttista. Tämä lähtee heti testiin nyt. Joo, sanoo tuolla mopokaupassa, että tämänkö ottaa irti niin kuin minä tein, niin sen ei pitäisi tosiaankaan käynnistyä eikä mitään tehdä. Mutta kyllä tuo vaan käynnistyy ja pysyy käynnissäkin. Mutta en tiedä mikä virka tällä sitten siinä on. Että siellä on joku kuulemma tehnyt ihan omia juttuja. No niin, siinä. On pikkusen äksykkää tämä, mutta ei se mitään. Tehdään videot loppuun ja tänään ei lähdetä tekemään remonttia. No niin, nyt on niin halpaa sähköä, että voi jo laittaa autotallin lämpiä. Oi. Tänään voi käydä saunassakin, saatana. On niin halpaa. Ja mullahan on jäänyt nuo sähköpotkulaut laturiin, mutta onpahan nyt ainakin täydet akut. Ja se CDI. Mähän joudun vaihtamaan nuo johot. Siis tämä liittimä mä joudun tekee uusiksi kokonaan. Mutta onkohan ne samat sitten tuossa vanhassa nuo paikat. Tämä oli jotenkin näin päin. Mun pitää katkoa nuo ja liitellä kaikki uusiksi. Joo, se ihmetteli tuo mopokauppiaskin, että miten voi olla penki alla tämmönen, kun se on yleensä tuolla noin. En tiedä, saatan. Mä kokeilen ensin. Ennen kuin rupeaa reppiä noita johtoja irti, mutta taitaa olla sama. Ensin vaihtaa nuo johot. Kun se rupeaa käryä samaan tien. En tiedä, voisi sitä kokeilla tälläkin. Joo, ei toimi. Nämä pitää aina kuvata, että vaalia mikä tuo on alanurkka, musta, ylänurkka, sitten on sininen ja valko vihreä on tuo alanurkka, sininen on ylänurkka, täältä katsottuna. Joo. No niin, siinä on liitetty nyt tuo liiti, siellä on taas nestemäistä sähköteippiä. Tuo on kyllä sillä hyvä, mutta kun se vaan kovettuu niin helvetisti, että vetää vielä teippi tuohon päälle. On hyvä. Ei se on ihan sama kumpi CDI täällä on, niin tämä tekee ihan samaa paskaa.
Joku tässä nyt on. Mikä vittu tässä voi olla? Eikä se ole tämä iso CD. Tuolla ei ole mitään merkitystä tuolla toisella CD:llä. Käyttää virrat pois. Joku siellä nyt vastustaa tuota käymistä. No pakko huomenna purkaa. Ei vittu, kun ei oo huomenna aikaa. Vittu järkevää. Voiko se olla tämä helveti? Voi vittu, täälläkö se? Nyt saattoi löytyä vika. Voi vittu, reppii nämä tuolta välistä helvettiin. Niin täällä. Onko sama kuin kurotteessa? Tuolla on tuommoinen pikkunen, tosi pieni vika. Valkoinen johto. Vittu, se pitää purkaa ja katsoa. Rupeaa pikkusen tuo löksöni tuntumaan otaassa. Huomaako katkoo noita johtoja ja yrittää niitä liittää. Vittu, mä en tiedä. Pakko kysyä tuota Amerikan GY6-ryhmästäkö suomalaisilla on vaan vittu tyhmiä satanan vastauksia. Niinkö niitä rullia kysyin, niin pistä ne tankkiin. Oi vittu, on ne viisaita. Kun ei tiedä vastausta, niin pitää jotain tuommoista pöliä keksiä. Mitä vittua nyt tapahtuu, kun riisuin nämä? Ottaako se tuolta runkoon, kun näinkö kääntää avainta, niin? Mitä vittua? Voiko se tuosta, ottaako se tuo runkoon? Mitä vittua? Onko se tämä? Mitä helvetti? Eikö joo, mä laittoisin tähän johtoon. Mutta mihinhän tämä niinkö kuulus oikeasti? Nyt tässä on jotain ihan vituusti vialla. Mä vähän luulen, että täällä on joku sähköongelma. Mä on pakko joskus purkaa nämä, en vittu jaksa enää tänään. Tuollakin on nuin huonossa kunnossa oleva johto. Ei tiedä mille nämä menneekö. Nämä on varmaan itse tehty nämä hommat täällä. Joo siis. Ei nyt menee ihan yli ymmärryksen. Mä jo mietin, että pitääkö mun vittu ostaa joku toinen skootteri. Ei tuosta tuu mitään. Mutta romuja rupeaa olla jo sen verran, kaikki erilaisia. Mutta niinkö, no tuolla amerikkalaisessa ryhmässä, niin ihan hyviä vastauksia, jos ymmärtäisi kaikki, mitä se siellä niinkö kirjoitetaan ja niinkö tämmösiä. Joo, ei ole niinkö noin hyvää englanninkielin taitoa, että ymmärtäisi. Sitten kun laittaa, että näytä käännös, niin tulee tuommoisia. Joo, ei sano mitään. Ei kerro mitään mulle. On kyllä melko vehe. Mä rupean kallistumaan nyt toisen skootterin tilalle tai sitten se alkuperäinen kaasari ja kaikki vehkeet siihen ja mä en muuta keksi. Suomalaisessa GY6 skootteri, niin tommosia vittuiluviestejä vaan tulee. Ihan niinkö ei mitään järkeä. No.
En tiedä, vittu. Se nyt saa jäädä tuo vähäksi aikaa. En tiedä, perkele. Löytyykö nyt oikea vika? Jumalauta, Mapai vastas. Se on rajoittava joku boksi. 32 €. Ois päässyt kyllä halvemmalla, kun ois heti Mape vastannut. Tai no, eihän sitä tiennyt. Mutta joo, kiitos Mape. No niin. Nyt jos Mape on oikeassa, niin Mape on kova jätkä. Ensimmäinen, joka on niin vastas ihan sillain, mitä kysyttiin, että mikä vika. Ja tiesin mopoja kaikki. Ja ruvennut arvailee, saatana. Tai helvetti. Nyt mä tilasin sen. Osaan. Niitä oli 4 Suomessa. Niin, 40 € maksoi sekin. Vittu, rupiaa tulee jo niin. Jos se ei sillä toimi, niin anakkaa vittu mettään kaikki nuo vehkeet kotona. Rupiaa jo niin hermo menemään. Kattelin jo torista tuossa uutta skootteria, mutta eipä ollut tällä alueella myynnissä, niin no, katsotaan sitten kun se tulee se osa. Se on varmaan ensi viikolla joskus. Mutta no, nyt vähän tietää ainakin, että se niinku tuntuisi just, että se rajoittaa ja kaikkia, niin se sanoi, että sillä oli sama ongelma ja tuolla korjaantui, niin sillä se tilattiin. Nyt mä lähden laittaa saunan päälle ja teen videoja. Otan pikku löksyt lisää. Se rupeaa pikkusen humaltu. Ei se mitään. Tämä unohtu tänne. Tämä on nyt höyrystynyt tänne. Aivan märkä tuo mikro. Voi vittu, piti ruveta jotain verokorttia täyttelee tuossa. No niin. Ei saata. Nyt täältä valluu. Ei jumala. Tuli puhas mikro, mutta en suosittele tällä jalovina glökillä putsaa. On aika kallista, jos ostaa itse, mutta joo, puolet sitä hävisi tuolla huomaamatta. No niin, saunan päällä ja saunaa ja nukkumaan. Riittää tältä päivän.